Terve. Hei, mäpä käyn äkkiä tämmöisen pienen videon tynnen kimppuun. Aiheena Don't Join the Dark Side -tarrat ja sitten pikkasen myös fillaripäiväkirja. Eli mä oon tehnyt tämmösiä tarroja ja myyn näitä parikymppiä koko toi setti. Ja halutessaan siihen samaan pakettiin voi ostaa myös fillaripäiväkirja, jonka saa kympillä. Eli koko setti 30. Ja ton kirjan löytää myös niin kirjakauppias.fi -palvelusta kympillä. Mutta jos sua kiinnostaa, niin pistäs mulle vähän viestiä tuohon kommenttikenttään vaikka ja vaihdetaan sähköpostia, niin mä pistän sulle laskua tulemaan. Mutta pitemmittä puheitta, mennään tuonne kellariin ja katsotaan, miten noi tarrat lyödään takkiin ja pöksyihin kiinni. Kellariin siis. No niin, tervetuloa tänne fillaripäiväkirjan fillarikellariin. Vähän erilaisissa merkeissä tällä kertaa. Työkalunahan meiltä tänään löytyy silitysrauta. Jees, eli nyt olisi tarkoitus vähän alkaa laittaa heijastinta vaatteisiin. Itse ärsyttää noissa tämän päivän ulkoiluvaatteissa tosi paljon se, että niihin ei laiteta tarpeeksi heijastimia. Joten Don't Join Dark Side. Niin ajattelin tehdä ihan näkyvät, näyttävät heijastimet vaatteisiin. Tovihan tuossa on joutunut tietokoneen takana istumaan ja vähän suunnittelemaan ja tekemään ensin tuon grafiika. Ja sitten löysin Karkkilasta hyvän puljun mainoskoneen, jolla on sitten hyvä teippileikkuri ja heijastin kalvoa, johon toi kuva sitten tehtiin. Ja homma alkaa siitä, että tämä pitää niin sanotusti peraata, tämä kalvo, kaikki turhat pois. Niin aloitetaan siitä. Tässä samalla kalvolla on 4 eri kuvaa periaatteessa. On tämä iso. Ja sitten on 2 pientä hihaa tai lahjemerkkiä. Ja sitten tänne tyhjään tilaa vielä laitoin pari salamaa sitten, että ne voi laittaa ihan mihinkin kohti vaan. Niin helpointa on tehdä silleen, että leikkaa kaikki nämä elementit ensiksi erikseen. Perkaaminen aloitetaan jostain täältä kulmasta, kun saadaan irti tämä. Eli, katsotaan hyvä kohta. Eli kaikki, mikä jää tänne kalvoon kiinni, niin silitetään sitten tuohon vaatteeseen. Ja tätä vaan lähdetään tässä pöydän suuntaisesti vetämään. Ja pikkasen voi kädellä auttaa täältä. Näin. Ja ei ole mitään väliä, että tänne jää osa näistä pienistä kolmioista kiinni. Sitten kun alkaa tulemaan tämä tekstikohta täältä näkyviin, niin siinä kohti kannattaa olla pikkasen varovaisempi. Että katsoo, että kaikki kirjaimet jää paikkaansa.
näköjään täältä lähti ihan i kokonaan irti, niin sen voi varjovasti sitten irrottaa tosta ja heittää paikkaansa. Noin, ollaan selvitty tekstiosuuden yli, niin sitten vaan vedetään loppuun. Noin, siinä alkaisi olemaan ensimmäinen tarra perattu. Sitten täältä kirjainten välistä vielä poimitaan kaikki ylimääräinen pois. Ja siinä on hyvä olla joku terä vaikka apu. Noin. Siellä on tekstit kohillaan ja kaikki kolmiot. Niin se olisi siinä valmis. Eli tähän kannattaa ottaa aikaa ja olla kärsivällinen, kun perkaat on ylimääräisen pois. Et mitä kauemmin sä saat siihen aikaa törsättyä, sen huolellisempi siitä toki tulee. Ja noiden tekstien kanssa kannattaa olla huolellinen, että ne nyt ainakin jää siihen. Ja omasta mielestä tästä tulee paljon fiksumman näköinen, että se ei ole ihan niin täynnä tota rasteria, niin se ei haittaa yhtään, että sieltä muutama tipahtaa sitten pois. Ja sitten aletaan lyömään sitä tekstiiliin kiinni. Eli ennen kuin alat laittaa sitä vaatteeseen kiinni, niin tämän vaatteen pitää olla puhdas. Ja jos se on ihan uusi vaate, niin silti se kannattaa pestä, niin sitten lähtee kaikki ylimääräinen pintakäsittely silloin pois. Ja tässäkin takissa on silitys kielletty. Tämä ei ole kalvollinen takki, joten tähän uskaltaa ihan hyvin laittaa tämän kiinni. Toki täälläkin on tämmöinen liukueste, kumi, niin kannattaa varoa, että se silitysrauta ei tule tämän kohdan päälle. Ja sitten kun takki on siinä hyvin aseteltu, niin asetetaan sitten vaan tämä kalvo tähän haluttuun kohtaan. Ja seuraavaksi me tarvitaan leivinpaperi, joka asetellaan tähän päälle. Ja se silitysrauta. Ja tämä on kolmosella, noin 180 astetta pitää olla se lämpötila. Ja kun on näin pitkä tämä iso tarra, niin kannattaa kolmessa osassa prässätä tämä tähän kiinni. Eli tekstin oikea puoli, tekstin kohta ja sitten vasen puoli. Ja 15 sekuntia. Sitten se tekstin kohta. Ja tosissaan ihan semmoinen tukeva painaminen alaspäin. Eli prässätään se kiinni. Ja sitten vielä tämä oikea puoli.
Sitten annetaan tämän hetken aikaa jäähtyä tämän kalvon. Ja sen jälkeen vedetään se varovasti tuosta irti. Ja se olisi siinä valmis, liki. Eli et varmistetaan, että se todella pysyy siinä kiinni. Otetaan vielä kerran tämä leivinpaperi ja käydään tämä heijastin läpi. Noin, siinä olisi takiheijastin kiinni. Ja sitten samalla lailla noin muut heijastimet kiinnitetään semmoiseen paikkaan, mihin haluat. Ne voi laittaa joku tänne takihihaan. Tai, niin kuin mä nyt näihin kaverihousuihin hänen halutessaan, niin mä laitan ne tänne takalahkeeseen kiinni. Jolloin ne näkyy sitten tosi hyvin tuolla pyöräillessä. Ja siinä sulla on hyvä olla apuna. Hihalaut, jolloin sä saat tämän lahkeen hyvin aseteltua tähän ja sitten sen heijastimen siihen. Se on helpompi prässätä näin, että se toi housun kangas ei ole kaksinkerroin siellä. Ja sitten se vaan silitetään siihen kiinni. Ja sitten siellä tosissaan oli vielä muutama näitä salamoita. Ja niille voit keksiä itse halutun paikan. Kävisikö ne vaikka sitten olkapäähän. Hei, joten ei muuta kuin askarteluintoa sinne näiden heijastimien parissa. Ja kireitä ketjuja ja turvallisia polkuja. Se on morjes. Niin, minä jatkan täällä tämän homman loppuun asti.